Ja näin päivän ensimmäinen A-finaali, päivän 10 nopeita kuljettajaa, 15 sekuntia lähtöä. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ja näin siellä lähtee Haltanen letkaa, Valanen toisena, Honkanen kolmatta, ja siellä joku otti pienen varas lähetönkin tuossa välissä, katsotaan miten tuomaristo tähän reagoi. Mutta seurataan tilannetta, eli siellä on tossa kolmen kärki on Haltanen, Valanen ja Honkanen. Erottaa tuossa saman tien ihan pikkasen muusta joukosta, sieltä tekee Valanen pienen virheen, mutta Honkanen ei pääse kuitenkaan kunnolla haastamaan. Ja siellä on autot numero 108 ja auto numero 6, stop and go, siinä varas lähtö. Aja. Aja. Näin, eli tossa ennen tätä summeria ei saa lähteä liikkeelle, siitä jaetaan kyllä rangaistuksia. Tää on hyvin arvioitu, että tulee kaksi alkaa yhdessä lähdössä. Ei se mitään, jatketaan kilpailun seuraavaksi. Täällä on Haltanen kärsi ja Honkanen toisena, eli toi meidän kärki 2, meidän tuolla pääsuoralla. Haltanen vihreällä autolla ja Honkanen pinkillä autolla. Eli tonne korokkeelle, jos yleisö katsoo, niin se pienin kaveri korokkeella. Ja auto numero 5, stop and go, siinä varmalta radalle paluu. Täällä jaetaan enemmänkin rangaistuksia nyt tuomariston toimesta. Se on ihan oikein, jos tuolla tapahtuu semmoista radalla, mikä ei ole oikein muita kuljettajia kohtaan. Jäädään odottaa, mutta saadaan vitosauto stopparille sieltä. Kärjessä Joona Haatanen, toisena Markku Hunkanen, aitaan päivän ensimmäistä A-finaalia, eli päivän 10 nopeita kuljettajaa. Aja. Eli Joona Haatanen ja kärkiauto tuo vihreä auto, joka tulee tuohon toiseen tuplahyppyriin kummun yli. Yleisön eteen tuonne pää suoraan ja sitten Markku Honkanen toisena perässä, eli tuo tinkki auto, siinä on kärki kaksikko. Katsotaan vähän, miten sillä Honkanen pistää vaan Haatotta kiinni. Tekee virheen, ei siis pysty ainakaan vielä, mutta pääsee kuitenkin jatkumaan vielä kakkospaikalle. Siellä on Heinonen kolmantena, joka tekee nyt virheen, joka oli huono paikka. Siinä oli nostaja heti vieressä, niin siinä taas kyllä pikkasen minä Heinonen tippui itse neljännettä, Ruotsalan viidentä, Utsavara kuudentä, Koski seitsemäntä, Jäppinen kahdeksantena, Ninvirta yhdeksäntenä, Valander kymmenentenä tällä hetkellä. Mutta Joona Haatanen kuitenkin kärjessä, tuo vihreä auto tulee toiseen tuplahyppyriin, kummun yli, yleisö eteen, pikku shikaan ja tuonne pää suoralle, siellä menee kärkiauto, joka on samalla tuo pieni kaveri tuolla korokkeella. Ja toisena meillä on Markku Honkanen pinkillä autolla, tekee virheen pääsuoran päässä, pääsee kuitenkin siitä saman tien jatkamaan. Kärki kaksikolla on semmoinen, katsotaan, minkä verran siellä onkaan eroa, kun saadaan Honkanen täältä vielä ajattolinja yli. Heillä on eroa 6,4 sekuntia. Ja vielä on 2,5 minuuttia ajetta, eli ollaan puolessa välissä tätä finaalia. Katsotaan, mitä täällä oikein tapahtuu. Nämä on alemmilla sijoilla, ja siellä käydään tiukaa kamppailua sieltä 6, 7, 8, 9, 10. Eli se on tää letka, joka menee nyt tonne pääsuoralle. Eli siellä käydään kyllä nyt ihan rinta rinnan kovaa kamppailua sijoituksista. Ja siellä on Heinonen tuolla kirkkaalla keltaisella autolla on viidentenä, sitten siellä tulee perässä Otsavara kuudentena, Koski seitsemäntenä, Niinvirta kahdeksantena, Jäppinen yhdeksäntenä, ja se on tuo letka, joka menee nyt tuonne pääsuoralle. Ja seurataan vähän meidän kärkiauto, se on tää vihreä auto, joka nyt menee tuonne radan keskiosuudelle, se on Joona Haatanen, tulee tuohon toiseen tuplahyppyriin, kummun yli, yleisön eteen, pikku shikanin läpi sieltä ja noin pääsuoralle taas uudelle kierrokselle. Ja meillä on 3,5 minuuttia ajattelu, puolitoista minuuttia vielä tätä finaalia jäljellä. Ja meidän kakkosauto on tuo pinkki auto, joka nyt on tuolla pääsuoralla, Markku Honkanen, auto numero 2. Eli pinkki auto tietysti vanteet tulee pikkupöydälle tuohon ajakorokkeen eteen. Ajaa siellä aika lailla yksin tällä hetkellä, kukaan ei oikein heti perässä haastamassa, mutta kärkeäkin on vielä pitkä matka. Kolmantena meillä on Lauri Ruotsalainen, neljäntenä Touko Silpola, viidentenä Ari Heinonen, kuudentena meillä on Ari Koskis, meillä on siellä Otsavaara, Ninvirta, Jäppinen ja Valander. Seurataan vähän saadaanko kärkipäästöä vielä tästä aikaisemmin. Kärillä eroa 88 sekuntia ja minuutti ajoaikaa. Täytyy kyllä, se vaatii vähän isomman virheen jo Haataselta. Näyttää siltä, että Honkanen ei kyllä nyt pysty enää tänne finaalin aikaan haastamaan. Eli kärkiauto, auto numero 3, Joona Haatanen, vihreä auto. Joka tulee nyt tähän ajakorokkeen eteen, kun kirkkaakin se auton perässä menee. Kärkiauto sieltä ja tää Heinonen antaa tilaa sitten, kun Haatanen tulee kohtiin kiinni, eli ei ihan vielä kuitenkaan. Kärkiauto on nyt se, joka menee ensimmäisenä tuonne pääsuoralle. Eipäs menekään, teki pienen ajovirheen. Kärkiauto kuitenkin on meillä 30 sekuntia ajoa jäljellä. Kokonaistilanne on Haatanen, Honkanen, Heinonen, Silpola, Ruotsalainen, Koski, Otsavara,
Jähtinen Niinivirta ja Wallander. Ja 20 sekuntia ajoaikaa jäljellä. Ja siellä käydään tiukkaa kamppailua kyllä 3., 4. ja 5. sijasta. Eli se on tuo kolmikko pää suoralla. Siellä on Vilkola, Ruottalainen ja Hiimenen kolmikko. Meillä on 10 sekuntia ajoaikaa jäljellä. Kerätään varmaan vielä yhdelle kierrokselle. Sieltä tulee ensimmäinen kärkiauton Haapanen. Sitten tulee perässä Vilkola, Ruottalainen. Silpola Hiinonen ja Ruotsalainen kolmikko, eli siellä käydään kolmas sijasta tiukkaa kamppailla pää suoraan. Silpola teki virheen, nousee hetkinen, siellä nousee ruotsalaisen kolmanneksi ja Hiinonen on neljäntenä. Käydään tiukkaa kamppailla ihan viime mutkien asti ja sieltä tullaan nyt maaliin. Sieltä tulee Ruotsalainen kolmanta ja Hiinonen neljäntenä maaliin. Toukalo Silpola viidentenä maaliin, pari autoa vielä odotellaan. Ja kaikki autot maalissa, käydään kolmikko Haatanen, Honkanen ja Ruotsalainen.